Tulee lattialle parit 191, 193, saa taputtaa 194, 195, 196, 197, 198, 199, 200, 201, 205 ja 206. Tilaa on. Kaikki 12 paria on lattialla, joten aloitamme hitaalla englantilaisella valssilla. Olkaa niin hyvät. Kiitos paljon. Ja tämä semifinaali jatkuu tangon merkeissä. Ja olkaa hyvät, tango. Kiitos paljon tangosta. Jatketaan Wienin valssin parissa. Olkaapa hyvät. Очень черные, очень скучные, очень страстные и прекрасные.
Kiitos paljon, sopuisasti sujuu. Ja jatketaan Seniorien 4 semifinaalia Slow Foxtrotin tahtiin. Tanssijat, olkaa hyvät. This is my first affair, so please begin. Handle my heart with care, oh please be kind. This is so grim, my dreams are on parade. If you just understand, I'll never fade. So tell me your love sincere, oh please be kind. Tell me I needn't fear, oh please be kind. 'Cause if you leave me, dear, I know my heart will lose its mind. If you love me, please be kind. Kiitos paljon. Ja niin tämän Seniori 4 Cup vakiotanssien semifinaalin päättää ehkä hieman yllätyksettömästi Quickstep. Olkaa niin hyvät. Ja kiitos paljon kaikille Seniori 4 Cup tanssijoille tästä vakiotanssien semifinaalista. Jatkamme juniori 2D-luokan latinalaistanssien finaalilla. Toivotetaan tervetulleeksi lattialle